Huomenta. Aamupalloa tässä. Siinä ruispuikullu ja kauraleipää, paprikkoa, tomaattia, kurkkua. Saunapalvi on tuolla kotimaista ja Oldermanni 17%. Juusto on siinä sitten. Sitten siihen pitäisi sumpit ottaa ja sitten vielä tuossa niin kananmunat kiehumassa. Tuollaisesti. Eiku hyvää huomenta vaan kaikille ja syökkihän hyvin. Tämä on tämmönen perinteinen. Nyt ei puuroa tänä aamuna eikä munakasta, mutta nyt tämmönen leipäpainotteinen kananmunan kerää. Pakkasaamuhan tuo oli tänään, että nyt näyttää 0,5 vielä. Ei mitään. Tästä se päivä lähtöä käyntiin. Pitää halakuja tuossa pikkusen ruveta siirtelemään. Semmoista. Hyvää alkanutta viikkoa vaan kaikille. Talvea kohti mennä. Ei tässä tämän kummasempaa tällä kertaa. Kiitoksia. Hei hei.